No niin, Teemu, tämä tuntui niin kuin loppuottelulta. Kyllä tämä oli huikea kokemus. Että se pettymys, mikä meillä eilen oli, niin se oli raskas hetki. Mutta heti päätettiin, että bronssi tämmöisessä turnauksessa on jotain, mitä ei joka päivä tule. Ja pidettiin sitten vielä tuossa ennen peliä. Päätettiin, että valmentajien ei tarvitse tulla meidän palaveriin. Pelataan toisillemme sydämestä. Ja vau, mikä joukkue. Mä oon niin ylpeä olla, että sain olla mukana tässä kerran. Ja mä oon kiitollinen siitä, että Erkka ja pojat uskon muuhun vielä kerran. Ja 26 vuotta leijona sydän, se on huikea tarina ollut. Teemu, mäkin itken. Joo, tää on hieno lopettaa tämmöiseen. Hienoja muistoja ja tuossa kun päivän mittaan miettii, että tää tulee viimeinen peli, niin tuntuu, että tää ei ikinä loppuisi. Kaikki hieno loppu aikanaan, mutta joka hetkestä nautin ja tää on hieno lopettaa. Kimmo Timonen itki, Sami Salo itki. Mä lupasin, että mä en itke, mä yritän pitää tunteeni, mutta maajoukko on ollut mulle tärkeä paikka ja hienojen kaverin kanssa saanut pelata ja valmentajia ja koko tää perhe, mikä maajoukkue on ollut vuosikausia. Kummolan Mafia on ollut onnellinen paikka pelata ja kehittyä ja siitä se jää ikuisesti tänne sydämeen. Ei voi olla muuta kuin niin ylpeä kuin voi olla tästä koko isosta perheestä. 6 olympiakisat, 4 mitalia, mutta se ei varmaan ole mitään verrattuna siihen, mistä sä nyt puhut. Ei, loppujen lopuksi se mitalit on se kerma siihen kakun päälle. Me kaikki ollaan kuljettu tämän sama tie ja ollaan puhallettu yhteen hiileen. Me ollaan pieni maa, mikä aina ollaan tuettu toisiamme. Ja tämmöisenä hetkinä niin se on aivan huikeeta, että pystytään yhdessä tekemään. Ja nimenomaan se, me ollaan laumaeläimiä, niin kuin leijonat on. Ja se, että ollaan saatu tehdä tämä yhdessä, niin on enemmän kuin mikään mihin muuhun voi verrata, mutta huikeeta. Niin, mikään muu. Edes kultamitali ei ole yhtä hyvä kuin tämä tunne. No sanotaan, että totta kai se kulta olisi ollut vielä hienompi, mutta mieluummin me voidaan pronssissa kuin häviin hopeen, jos se on valittava. Mutta me tultiin tähän turnaukseen, kukaan ei uskonut oikein meihin. Meillä oli paljon kavereita, jotka joutui loukkaantumisen takia jäämään pois, mutta voi Herra Jumala, millä kunnialla ne kaverit hoiti hommansa, ketä tuli tänne viime tingassa. Ja joka jätkä niin antoi sen, mikä pystyy. Enempää ei voi vaatia. Tämä on huikea lopetus. Teemu, nyt meidän täytyy tämä haastattelu lopettaa, mutta tavataan vielä matsin jälkeen. Mutta tuolla ton linssin takana, siellä istuu nyt 2 miljoonaa suomalaista. Mitä sä heille haluat sanoa? No kyllä mun päällimmäinen fiilis on kiitos kaikesta, että tämä on ollut huikea tarina ja se kannustus, mikä mä oon saanut suomalaisista vuosien varrella, niin on se ihan ikuisesti tänne sydämeen. Että olen kiitollinen ja ylpeä siitä, että olen saanut pelata teille kaikki nämä vuodet. Kiitos. Sitten Teemu ampuu perään, mikä nyt se on siellä. Ja tästä tulee säpinä loppu. Komea maali. 2-1 tilanne, Koivu Selänne ja Selänne tekee! Siitä lähtee Sakulle paikka, Saku loistava syötä ja 2-0 Suomelle! Suomi vie pronssimitalin! Väänäsin avaus, Teemu pääsee karkuun! Ja nostaa häkkeen! Teemu nostaa häkkeen!
Selänteelle syöttöpinnaan ja se tietää silloin sitä, että Selänne nousee kaikkien aikojen olympiatilaston ykköseksi.